Kuvitelkaapa, että katsotte TV:stä uutista, joka käsittelee päihteiden käyttöä. Meille jokaiselle tulee heti jonkinnäköinen käsitys siitä, että minkälaisia kuvia sä tulet näkemään tässä kyseisessä uutisessa. Harmaata taivasta, poliisiautoja, epämääräisiä ihmisiä epämääräisessä ympäristössä, kaupunkiemme tunnetuimpia huumeiden käyttöön liittyviä alueita, kuten meille helsinkiläisille tuttu Piritori. Medioissakin koetaan tällaisen aiheen kuvittaminen aika vaikeana aiheena, ja muun muassa Euroopan köyhyyden vastainen verkosto on tehnyt medialle oman oppaansa tällaisen aiheen käsittelystä ja kuvittamisesta. Tämä opas toteaa muun muassa, että tällaisen aiheen kuvittaminen lipsahtaa helposti kliseiden puolelle. Tarkastellaan muutamaa kotimaista uutista, jotka kuvittavat vaikeita asioita. MTV:llä on Tiia Palmenin tekemä 2. päivä tammikuuta 2021 julkaistu juttu Maria alkoi käyttää huumeita 12-vuotiaana, karkasi kymmeniä kertoja lastenkodista ja joutui miesten hyväksikäyttämäksi. Tässä uutisessa kuvataan iltamyöhään urbaanissa ympäristössä. Sen haastateltava esiintyy väärällä nimellä ja kasvottomana. Uutisessa on mukana kuvituskuvaa muun muassa Helsingin rautatieasemalta ja Alppipuistossa, jossa liikkuu epämääräisiä ihmisiä epämääräisissä miljöissä. Mukana on myös kuvaa poliisista Triplassa ja sosiaalitoimiston sisätiloista hyvin mitään sanomatonta kuvaa maalauksista ja esitteistä seinillä. Jutun asiantuntija haasteltava on rikosylitarkastaja Helsingin poliisilaitokselta, mutta tässäkin kuvassa puolet ruudusta vie poliisin logo. Medioissa tällaisten aiheiden kuvittaminen koetaan aika vaikeana, ja toimittajat joutuu aina juttukohtaisesti miettimään käyttäen hyväkseen lainsäädöksiä, journalistin ohjeita ja omaa arvostelukykyään, kun ne päättää, että mitä se videolle loppupelissä tulee päätymään. Ei me vaikka jos me puhutaan lähisuhden väkivallasta, perheväkivallasta, ei me voida mennä kuvaamaan kenenkään kotiin, jossa hakataan. Se on niin kuin mahdottomuus. Jonkinnäköistä kuvituskuvaa voidaan kehitellä semmoisesta, mutta se on aina aika teennäistä kuitenkin. Ei tuohon ole tavallaan mitään ratkaisua. Noi on niinku tosi vaikeita. Tilastojen kautta voidaan, grafiikoiden kautta voidaan, mutta sekin on tylsää kuvitusta silti. Sen takia monesti rikosjuttuja vaikkapa sitten ratkaistaan sillä, että mennään niinku kommentoimaan sitten, että pyydetään joku haastateltava niinku deskille, uutisdeskillä käsitellään sitä asiaa. Koska sitten se on parempi, että siinä on se puhuva pää kertomassa aiheesta, kuin se, että meillä on toimittaja, joka spiikkaa sen jutun ja sitten siinä poliisiauto liikkuu. 17. syyskuuta 2024 Yle julkaisi Mikko Saulin kirjoittaman ja Jani Saikon kuvaaman Piri hävisi Piritorilta uutisen. Uutisessa kasvottomina ja ei oikealla nimellään esiintyviä epämääräisesti ympärinsä heiluvia ja puheessaan sammaltavia henkilöitä haastatellaan urbaanissa ja likaisessa ympäristössä. He esittelevät myös huumeiden käyttövälineitä videolla. Jutun toisessa klipissä esiintyy taas omalla nimellään ja kasvoillaan sairaanhoitaja. Välissä näytetään kuvaa sisätiloista, jossa sijaitsee neulonvaihtopiste. Tähän mun mielestä sopii hyvin, että tässä oikeasti näytetään niin kuin se, että mitä se aiheuttaa se aine. Että se tekee niin kuin näin älyttömän levottomaksi ja niin kuin kaikki tavallaan ne pakko-oireet. Mutta niin nämäkään ei suostu kasvoja, että onhan näilläkin riski paljastua, koska esimerkiksi tässä näkyy heidän kädet ja niin kuin tatuoinnit on helppo tunnistaa. Mutta mun mielestä tavallaan aika niin kuin tyypillinen tapa toikin kuvata. Se menee niin sen jutun mukaan. Että ei tavallaan voida sanoa, että tämä on nyt paras tapa tai joku toinen on huonompi. Että kyllä mun mielestä se on aina tapauskohtaisesti ratkaistava. Tärkeintähän on se, että se ihminen, että sen sanoma saadaan perille ja mitä hän kertoo. Sinänsä mun mielestä ihan positiivista, että kuullaan kuitenkin näitä päihteiden käyttäjiä itseäänkin. Että ei ne vaan asiantuntijat, jotka puhuu päihdeongelmista ja huumeongelmista. Että sehän on tärkeää kuulla näitä henkilöitä itseään. Ja se on täysin ymmärrettävä, että he ei suostu siihen kasvoillaan. Mutta sitten meidän pitää tarjota heille se mahdollisuus, että he pystyvät olemaan siinä anonyymisti, jotta me kuullaan, mitä heillä on sanottavaa. Mutta se tuo sen asian ihan eri tavalla lähelle, kun se käyttäjä itse kertoo, kuin että se olisi joku asiantuntija. No ensisijaisesti tietenkin niin toimittajakuva, jotka on siellä keikalla, niin ne tekee siellä tietenkin päätöksiä, mitä nyt kuvata. Ja näin toki voidaan jo siinä kohtaa soittaa, jos tulee joku hankala paikka, niin voidaan pomoille soittaa. Mutta sitten jos on niinku haastavia ratkaisuja tehtävänä sille, että voidaanko tätä näyttää, onko tämä liikaa, voidaanko me tämmöistä ihmistä näyttää televisiossa, niin sitten meillä on tietenkin niillä ohjelmilla aina tuottajat, joilta kysytään. Sitten meillä on julkaisupäällikkö ja sitten tietenkin päätoimittaja viime kädessä voi tulla tekemään sen päätöksen. Että viime kädessä, jos tulee hankala paikka, me mennään päätoimittajalle kysymään, että tämmöinen materiaali, voiko tätä näyttää vai ei.
Et riittävästi haetaan ainakin selkänojaa ja tukea sille ennen kuin julkaistaan mitään, että hei, onhan tämä ok näyttää. Muita ohjeita auttamaan toimittajaa kuvittamaan tällaisia vaikeita aiheita löytyy muun muassa Euroopan köyhyyden vastaiselta järjestöltä, joka kirjoittaa oppassaan, että videolla esiintyvät ihmiset tulisi näyttää sellaisena kuin he ovat, ja kuvamateriaalin tulisi olla linjassa käsiteltävän asian kanssa, eikä huono-osaisuutta koskevien kliseiden kaltaisena. Ja huono-osaiset haasteltavat tulisi näyttää erilaisissa rooleissa sekä ympäristöissä, eikä kaikissa näissä kliseisimmissä. Semmoista ihan niin kuin suoranaista huumeiden käyttöä sille, että joku ihan pistää itseensä ainetta tai näin, niin sellaisia kuvia ei kyllä herkästi käytetä. Enemmänkin sit näytetään jotain ruiskuja tai niin kuin niitä huumeiden käyttövälineitä. Sitten jos henkilö on niin kuin päihtynyt tai siis niin kuin huumeiden vaikutuksen alaisena, niin ei niitä yleensä kyllä uutisiin oteta sit näitä henkilöitä puhumaan. Sitten meillä voidaan niin kuin noissa ohjelmissa käyttää, vaikkapa Rikospaikassa tai Asian ytimessä dokumentissa on näytetty tämän tyyppisiä. Mutta niin sinne iltauutisiin, niin se on paljon korkeampi se kynnys näyttää siellä. No auttaisiko sitten uutisten ikärajoittaminen? No kuvaohjelmalain mukaan uutislähetyksillä, joissa tällaisia uutisinserttejä näytetään, ei ole vaatimuksia asettaa omille lähetyksilleen ikärajavaatimuksia. Kyllähän jos ulkomaita katsoo, niin kyllä monesti siellä on rohkeampaakin ja rajumpaakin kuvitusta kuin meillä. Niin. Et kyllä mun mielestä joskus voisi olla meilläkin vähän niin kuin rohkeampaa siinä, mutta tämä on semmoinen ikuisuuskysymys, koska sitten taas tulee heti ne vasta-argumentit siitä, että jos me ruvetaan näyttää niitä, niin sitten se kannustaa muita. Ja vielä enemmän ehkä meidän pitäisi pystyä, jos nyt niin ulkomailta katsoo vaikka, niin olisi varmaan hyvä, jos me pystyttäisiin olemaan enemmän niin kuin kuvaamassa ja liikkeellä ihan niin kuin öiseen aikaa, ilta-aikaa. Että ne kuitenkin nuo jutut monesti tehdään aika tiukassa aikataulussa. Ei ole mahdollisuutta siihen, että seurattaisiin pitkän aikaa, mutta kuitenkin tiedetään, että iltaisin ja öisin tapahtuu ne niin kuin eniten. Et ei tuolla nyt päivällä niin vilkasta ole kuin illalla ja yöllä. Niin enemmän pitäisi varmaan pystyä näyttää sitä, niin kuin dokumentoida, että millaista se elämä oikeasti tuolla kadulla on silloin illalla ja yöllä. Ja siihen mun mielestä niin kuin aika harvoin sitä näkee suomalaisessa mediassa. Välillä voisi niin kuin näyttää vielä enemmän sitä, että mitä se todellisuus on siellä. Jos nyt vaikka puhutaan huumeiden käytöstä, niin olisihan se paljon pysäyttävämpää näyttää vaikkapa se, kun ihmiset ihan oikeasti käyttää niitä huumeita. Kun ne pistelee itseään tai polttaa tai vetää nenää jotain kokaiinia tai jotain muuta. Siis niin tavallaan, että näyttäisi sen ihan, että tätä se on. Ja niin kuin raadollisimmillaan jossain vessassa, jossain likaisessa vessassa vedetään jotain, että piikitetään. Niin ne olisi aika rajuja ja pysäyttäviä kuvia, mutta sitten me samaan aikaan tiedetään tietenkin, että ei näitä voi näyttää, koska sitten se voi kannustaa muita ja me annetaan tavallaan esimerkkiä. Niin kuin semmoisella pysäyttävyydellä ja järkyttämiselläkin voidaan saada sit aikaiseksi jotain niin kuin enemmän tuloksia kuin sillä, että tavallaan piilotellaan ja kaunistellaan asioita. Vaikka meillä toimittajilla ei Suomessa ole alan ohjeiden tai lainsäädännön puolesta minkäännäköisiä rajoitteita siitä, mitä me voidaan loppupeleissä laittaa televisioituihin uutisiin. Silti laajemman kuvaston saaminen näihin aiheisiin yleensä kaatuu aika- ja resurssikysymyksiin ja jopa turvallisuusasioihin. Aiheen kanssa tuskalevien toimittajien kannattaakin myös kuvittamisasioissa kääntyä sellaisten järjestöjen puoleen, jotka ajaa huono-osaisten etuja ja oikeuksia. Sieltä voi saada apua. Sillä aivan kuten sanonta menee, yksi kuva tulee kumminkin kertomaan enemmän kuin se 1000 sanaa. Ja meillä toimittajilla on velvollisuus näyttää televisioidessa uutisissa ihmiset parhaalla mahdollisella tavalla, mutta kumminkaan totuutta vääristelemättä.